Ja tervetuloa Roitsublog sinne tänään meille jälleen kerran uunin puhdistusta tiedossa. Tällä kertaa tämmöisellä uuni plus grilli puhtaaksi aineella kiilto. Tässä lukee, että tehokas palaneelle lialle. Ja tämän pitäisi olla erittäin tehokas uunin putsaukseen. Mäpä näytän, missä kunnossa toi mun uuni on. Kuten näkyy, niin tää lasi on aivan ruskea. Hyvä, että siitä näkyy läpi. Täälläkin on aika likaisen olosta joka puolella. Mutta tää on kyllä pahin. Tästä ei niinku näy läpi niinku, ei mitenkään. Aivan tämmönen pinttynyt ja keltainen. Tällä tosiaan pitäisi lähteä. Kokeillaan, tässä lukee tehokas palaneelle lialle. Uuni ja grillin puhdistukseen. Avaa suojat puristamalla sitä merkitystä kohdista ja kiertämällä samanaikaisesti pulloa. Eli tuosta ja tuosta. Puristetaan ja käännetään. Aukee helposti. Tää on tämmönen harjapää. Ja täällä lukee, että voimakkaasti ihoa syövyttävä ja silmiä vaurioittava. Säilytä lasten ulottumattomissa. Älkää antako lasten käsin tämmöstä purkkia. Tätä pitää puristaa samalla, niin kuten näkyy, niin täältä tulee tätä ainetta. Ja sitten tällä sudilla voi levittää tätä näin. Otetaan ritin pois. Irtoo jo aika paljon paskaa tähän sutiinkin. Sekä käydään myös nämä ritilätkin läpi tällä aineella. Ja näin. Siinä meillä on ritilät ja uuni nyt vehty tällä aineella. Tällä lukee, että anna vaikuttaa 1-2 tuntia, poista irronnut lika, huuhtele ja kuivaa hyvin, tilkka etikkaa huuhteluvedessä helpottaa aineen huuhtoutumista. No niin, annetaan tämän uunin tässä hautoa nyt sen tunti pari, katsotaan sitten, että kuinka puhdasta oikein tulee. No niin, ja nyt ne on tunnin tossa muhinut, vähän ehkä ylikin. Ruvetaanpas katsomaan, että lähteekö lika irti. Otetaan tämmönen sieni, vähän kastellaan. Sitten katsotaan lähteekö. Oho! Oho! Tommosella pikkupyyhkäsyllä. Ai, että lähtee muuten hyvin. Kattokaa, hän tähän tarvitse tehdä mitään. Käsittämättömän helppo. Nyt se on näin kirkas tällä hetkellä. Kuten näkyy, niin siinä on vielä tämmösiä pinttymiä. Täytyy laittaa joko toinen kerros tai kokeilla sokeripalaa. Testataan taas vanhaa kikkaa, sokeripala. Kuten näkyy, niin ei tehoa sokeripalaa tähän hommaan. Ihan kaikki, kun ei tästä lähtenyt tästä lasista tältä puolelta, laitetaan vielä toiseen kertaan. Täytyy antaa seisoa tällä kertaa vähän pitempään. Pari tuntia kannattaa antaa tämän aineen tosiaan olla. Putsataanpa sitten ritilät, kuten näkyy, on tän näköinen tällä hetkellä. Taas olisi tunti mennyt, vähän yli. Siinä on vielä ton verran jäljellä finaalipyyhkäisy, katsotaan, että tuleeko puhasta. Oi että, nyt on muuten kirkasta. Se on siinä, hyvin kirkkaan näköinen. Kuten näkyy, niin täysin kirkkaita ne ei kuitenkaan oo. Mutta edelleenkin mä pidin vaan tunnin taas. Pitäkää se 2 tuntia, jos on malttia. Ja siinäpä meillä puhtana oleva uuni. Ja tämmönen uuniputsausvideo tällä kertaa. Suosittelen kyllä tätä kiilto uuni plus grilli puhtaaksi
on kyllä tehokasta ainetta. Se niinku sulattaa sen pinttyneen lian. Ja tämmönen uuniputsausvideo tällä kertaa, eikä tässä muuta. Roitsevoks lopettelee näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.